Me ollaan tällä hetkellä Ever-teoksen parissa. Tässä ajan teemassa mua lähti kiinnostamaan loppu. Milloin loppu merkitsee jotain totaalista ja vääjäämätöntä, milloin se on konkreettinen asia ei enää jatku samanlaisena kuin millaisena se on alkanut ja sitä ei ole enää olemassa. Ja milloin me lähestytään sitä muutoksen ja semmoisen pidemmän muuntumisen kautta. Ja mä toivon, että tämä 17 minuuttia, mitä me tanssitaan tämän teeman parissa, niin se herättää katsojalle sen kysymyksen, että mitä se loppu merkitsee hänelle, missä kaikkialla hän kokee niitä loppuja ja mitä se jonkun asian loppuminen myös lopulta mahdollistaa. Ja onko mikään lopulta ikuisesti ohi? Asiat ja suhteet päättyy, mutta aika jatkuu ikuisesti.